elokuu 23. Tässä on 3,5 kuukautta aikaa kalenteri hulinoihin. Ja viimeisiä kesäpäiviä vietetään täällä kohta pikkuhiljaa. Ja teillä on siellä tällä hetkellä itsenäisyyspäivä. Te, jotka katsotte tätä nyt livenä, ajattelin, että tehdään nyt mahdollisimman suomalainen olut. Ja mikä sen parempi aloittaa nyt hemmetti. Mä just huomasin, että mä oon ehkä inan myöhässä. Nämä humalat alkaa olla vähän niin kuin siinä ja tässä, että onko ne enää käyttökelpoisia. Mutta kyllä me lähdetään näistä kuitenkin keräilemään. Eiköhän täältä jokunen kuitenkin hyväkin löydy perhana. Kyllä ne on aika ruskeita. On täällä jotain. Tässähän on ainakin ihan oukki tavaraa. Kyllä me näistä saadaan varmaan olla. Katsotaan paljon tulee hyvää. Mistä tietää, että mikä on oikea aika kerätä, niin nämä nyt oikeastaan näyttäisi aika lailla niin jo valmiilta. Toki tämä tuoksuu aika hyvällä, mutta tässä on nyt hyvän näköinen. Tämmönen näin niinku vihreä, siinä on pikkusen ruskeata ja sitten on tämmönen paperinen. Plus sitten, että kun nämä hieroo käsiä, niin tästä tulee tämmönen hyvä haju. Ja täällä sisällä on se herkku. Eli tuolla on tuo keltainen tommonen, mä en tiedä näkyykö siinä, mutta tommonen niinku keltainen vähän niinku öljy, humalaöljy, niin onko se nyt jotain lupuliinia tai taas? Mä en oo ihan varma, mutta noin. Noniin, humalat on kerätty ja tuli tämmönen puolämpäri, käydään vielä punnitseen nää ja katsotaan paljon tähän sitten riittää, minkä kokoisen satsi. Tää katsoo sit, jos ne ei riitä, niin sitten pitää ostaa jotain sunttia Arctic Hop Yardilta tai joltain muuta. Punnitaan nää sitten, paljaksi tuli tavaraa. Elikkä tässä on puolämpäri, vähän yli puolämpäri, eli semmoista 5 litraa ja 230 grammaa märkää humalaa, eli käytännössä se tarkoittaa nopealla matikalla tuommoinen 50 grammaa karkeasti pellettitasolla tai kuivattuna. Eli käytännössä, jos ajatellaan, että 2,5 grammaa menee 5 minuutin lisäykseen harmihumalaa per litra, niin mä saan tästä just sen 20 litraa, eli yhden kengillisen tavaraa. Katkerat pitää vielä miettiä sitten, että mitä niiden kanssa tehdään, mutta harmipuolen humalat tulee näistä kyllä. Nice. Sitten hiiva. Eli mietitään tämän hiivan suhteen. Mulla on täällä DMEtä pönttö. Sitä pistetään eka tulille ja mulla on tämmönen, mä oon nimennyt tän tälleen viljoksi. Viljohiiva. Saa nähdä lähteekö käyntiin enää, mutta tää on kerätty tuolta pihalta 3 vuotta sitten, 4 vuotta sitten. Mä oon käyttänyt tällä ensimmäisen, missä mä tein tällaisen farmhouse-tyyppisen, mikä oli kans täysin suomalainen ja lähes jopa kirkkonummelainen. Ja siihen siitä ei tullut hapan. Se oli tosi hyvä ja mä toivoisin, että tässä kävisi yhtä hyvä tuuri. Mutta mun pitää käynnistellä tää ensin. Mä ajattelin, että mä teen sellaisen aika miedon litkun, 1.020 vahvuisen litkun, litran version. Mä vaan siihen vähän humalaa, koska nyt jos täällä sattuisi olemaan lactobacillusta, eli maitohappobakteeria, niin se ei tykkää humalasta. Niin mä ajattelin, että jos tää tästä innostuu, niin mä kerään siitä vaan sitä krausenia. Toivon, että ne maitohapot on jossain muualla. En tiedä, saattaa olla vähän hassu ajatus, mutta sit mä teen siitä varsinaisen starterin. Plus, että mä käytän tämän starterin nyt viileessä. Eli myöskin maitohappo ei tykkää siitä. Sahdithan tehdään kanssa. Käytetään aika viileessä sen alun jälkeen, että just sen takia varmaankin, ettei maitohapot pääse hapattamaan.
Tää oli kyllä niin paska idea, että mä päädyin nopeuttamaan tämän koko hiivan valmistusosion. Palataan hiivaa sitten vielä vähän myöhemmin, mitä sen kanssa tehtiin lopulta. Sen jälkeen ruvetaan miettimään sitten, mitä tehdään maltaiden kanssa. Mä en varmaankaan kaikkea rupea mallastamaan, mutta naapurilta pyysin just ohraa ja vehnää. Se oli vaan tämän vuoden sato, joten siitäkin mallastuksesta saattaa tulla vähän mitä tulee, mutta mallastetaan osa ja tehdään vaikka karamellimallasta sitten niin kuin niistä omista kylmällä, mutta loput ostetaan sitten Pehkolasta. Pehkolalla on ihan priimaa kamaa, niin me tehdään sitten se kotimaisen viljan osuus. 2 days later. Nyt on saatu naapurilta ämpärilliset mallastamatonta vehnää ja mallastamatonta ohraa, niin ei muuta kuin ruvetaan punnitsemaan. Eli mä ajattelin, mä oon kerran aiemmin mallastanut. Silloin mä tein 7 kiloa maltaita ja kun nää turpoo tästä, niin niitä oli joka puolella. Siis niinku, se oli ihan mahdoton, niin nyt tehdään sillä lailla maltillisempi, että tehdään tällä kertaa sitten vaan kilo. Mikä ehkä karamellisoidaan. Ja mä tein nyt ohraa. Eli aika punnitsen tässä nyt tän kilon tätä tavaraa ja katsotaan miten paljon siitä tulee. Siitä tulee ämpärissä, niin se on tommonen neljäsosa ämpär näkyy. Ei se hirveästi näy, mutta ihan ensin kaadetaan vettä sinne. Käytännössä huuhdellaan näitä maltaita. Mä laitan tänne kylmää vettä. Pestään nää ikään ensin. Tässä oli Heikki Haapalalta joku semmonen vinkki, että kelluvat maltaat kannattaa heittää veke. Ne on ehkä kuolleita. En tiedä. Otetaan ne pois. Siinä on roskia kans tossa pinnassa nyt. Nää heitetään veke. Kelluvat pois. Vesi näyttää nyt tällaiselta. Ja tossa tosiaan otin kaikki, jotka tosta kello, niin mä otin pois. Niitä tuli ton verran. Vähän kun hämmentää, niin näköjään sit roskiin tulee lisää taas. On vielä noin tosta vekekuun. Vedet kaadetaan tuohon siivillä. Ja sitten pestään nää uudestaan. Sitten taas huuhdellaan. Mä luulen, että toi oli niin kirkasta äsken, että mä en tee muuta kuin toisen satsin enää vaan tästä näin. Tää on nyt ehkä vähän kylmää muutenkin tää vesi. Tavoitellaan sellaista 14 astetta. Mä paan nää sitten vähän vielä roskiin. Nyt ei oo enää juurikaan kellu mikään tässä näin. Mut sit pestää vielä vähän sen. Joo, kyllä tosta vähän tuli vielä ehkä tosta harmaata vedestä. Noniin, katsotaan. Semmosta. Tää on vähän tällaista, että sitten näitä jyviä on aina joka puolella. Tän jälkeen kun tää on tehnyt. Sen takia mä en ihan hirveästi näitä jaksa ikinä mallastella itse vaan. Muutenkin niin halpaa. Mutta ihan hauska tää on kerran kokeilla, että katsoo miten homma toimii. No, nyt meni vähän kylmää toi vesi. Nyt mä yritän saada tästä sellaista karkeasti just jotain 14 asteesta tästä vedestä. Nyt se on varmaan aika hyvä. Ja sit mä paan tonne mun käymiskaappiin nyt sitten 14 asteeseen kastumaan. Tässä periaatteessa pitäisi ottaa nyt tässä vaiheessa vielä pitäisi laittaa tonne, että punnita noin joku määrä maltaita, mikä olisi jossain sellaisessa siivillä korissa tai jossain, mistä pystyisi sitten seuraamaan sitä, että mikä se painoprosentti on. Että sit mistä määräytyy ilmeisesti, että tuleeko siitä pilsnermallasta vai pale-ale-mallasta vai mitä siitä tulee, mutta nyt joka tapauksessa mennään vaan tälleen fiilispohjalla
Eli nyt laitetaan nämä kylmään ensimmäisessä vaiheessa 8 tunniksi, eli illalla sitten otetaan vedet pois ja jätetään ne sitten hapettumaan sinne, tai et saisi vähän happikylpyä siinä. Ja sitten seuraavan aamuna taas pistetään uudet vedet ja itämään sinne kylmään. Mutta nyt viedään joka tapauksessa tonne jääkaappiin näin. Täältä tullaan ja viedään ne tänne näin. Maltaat jäänyt tonne 14 asteeseen 8 tunniksi. Ja sitten tullaan vaihtaa vedet ja annetaan sille happikylpyä sille. Eli näin. Nyt on homma aloitettu siltä osin. 3 days later. Tervehdys. Sitten on 3 päivää mennyt. Ja mä oon vähän ollut laiska ehkä tässä vesien vaihdossa. Kyllä mä oon silleen 12 tunnin päälle sen vaihtanut. Nyt otetaan maltaat pois, kaadetaan vedet pois ja vähän vertaillaan tuossa, miten ne on muuttunut tuo mallas, ja sitten heitetään ne tuohon pellille ja annetaan olla tällä kertaa jatkossa vaan niin yritetään saada siihen vähän enemmän se happirikasta meininkiä. Ämpärisenä vedet siitä saadaan näin melkein. Niin nää sit levittelee nää tuonne pellille. Tässä on vähän tämmönen makea haju tällä hetkellä, vaikka tämmönen sitruuna. No ei sitruuna, tämmönen hyvin on turvannut ja mennään kattoo nyt näin. No niin, sitten vaan levitellään. Levitellään näin tässä vasta. Nyt olisi tarkoitus pitää kyllä edelleen kosteena ja vähän käännellä näitä. Kaikki saa vähän happea ja tää määrä kyllä aina jotenkin yllättää. Pikkusen tälleen turvonnut nää veten yhteensä. Saattaa olla, että on vähän liikaakin. En osaa sanoa. No joo. Tutkaillaan tarkemmista. Tässä näkyy maltaat, jotka on nyt ollut tässä uuninpellillä 3 päivää. Mä oon kastellut tuollaisella suihkupullolla ja käännellyt niitä siten, että saisi mahdollisimman paljon happea. Niihin alkaa muodostua tuollaisia juuria ja itse itu. No niin, nyt nämä alkaisi olla aika lailla valmiita. Mä tässä kuorin yhden tällaisen ja kaivoin sieltä tuo idu esiin, että tarkistin, että se on lähtenyt kasvamaan. Tossa se oli tommonen puolikkaan pituinen. Periaatteessa tässä olisi nyt hyvä odottaa vielä ainakin varmaan päivä, että ekat alkaa tulla ulos näistä. Mutta nyt mulla on aika loppuu kesken tässä, mä en ehdi sitä, mutta toivottavasti, että homma onnistuu silti. Mutta tossa nyt näkyy, jes. Tossa on tullut ihan, mä en tiedä näkyisikö se siellä asti, mutta tossa on kyllä tullut ihan, siinä. Pidä jyvästä kiinni ja tossa on tuo itu tosta. Jes. Ja muut on vaan juuria tässä näin. Niin nyt mä otan tästä osan, semmonen karkeasti 200 grammaa, mitkä mä pahan tonne nyt heti uuniin 4 tunniksi 70 asteeseen mäskäytymään. Loput mä vien kuivauskaappiin 45 astetta ja vuorokaus. Ja 4 tuntia mäskätään niitä karamellimaltaita ja sitten nostetaan lämpö 120 ja odotetaan, että väri on passeli, pari tuntia olettaisin ainakin. Mutta sellaisella suunnitelmalla lähdetään kokeilemaan. Loput menikin nyt sitten tonne uuniin. Vähän paskanen tuo luukku, mutta siellä ne nyt saa olla 70 astetta ja kiertoilman päällä. Ja siellä saa nyt olla se 4 tuntia. Katsotaan sitten miltä näyttää ja nostetaan vähän lämpöä 120 tai johonkin sinne.
Lopulta mä jouduin kuitenkin nostamaan lämmöt uunissa 180 asteeseen, että sain halutun tummuusasteen. Loput maltaat mä laitoin vihanneskuivuriin, jossa ne sit sai olla itse asiassa yön yli. Se on vähän hankala, kun siinä on niitä reikiä jokaisella tasolla, niin ne sit aina ropisee siitä alas. Ja sit pitää vähän vaihdella niiden tasojen paikkaa, mutta taas päätyi maltaita sellaisiin paikkoihin, mihin niiden ei kuuluisi päätyä. Mallastus on nyt sit sinänsä valmis. Enää otetaan nuo juuret pois. Mä laitan ne tällaiseen siivilään ja pyörittelen niitä siellä siivilän pohjalla siten, että se ikään kuin raastaa ne juuret ja tiputtaa tonne ämpäriin sit kaikki ylimääräisen tavaran. One month later. Panopäivän aamu. Tää mun mylly näköjään just sammu. Mikähän tässä on? No. Aika makea sää. Alkaa aurinko nousta ja maassa kuuraa aika paljon. Ja maltaat myllyrtyy siinä. Siinä on nyt pehkolaa ja ite mallastettu ja sitten tuolla takana näkyvät pellolta puituja ohraa. Tuolta vähän matkan päästä puituu raakavehnää. Ja niillä mennään nyt sitten. Siellä on se ite mallastettu ja sitten on pikkusen osa sitten tehty karamelli. Alun perin mä laitoin kilon mallastumaan, mutta lopputulos oli 860 grammaa. Eli mennään tekemään vedet tonne, jätetään toi vielä tuohon töihin ja pistetään homma käyntiin. Koska tässä ei nyt varsinaisesti mitään tiettyä tyyliä olla tekemässä, vaan ihan suomalaista olutta, niin kemian osalta päädyin aika neutraaliin. Kalsiumia vaan riittävästi, natriumille ja kloridille päädyin, etten tee juuri mitään, ja sulfaatteja sitten vähän lisäksi, koska tässä on vähän tämmönen ehkä kuitenkin pilsnerin mukainen tuote tulossa, niin halusin, että siitä tulee pikkusen rapsakampaa, jos ei katkerot muutenkaan riitä tukemaan olutta täyspainoisesti. Jäi tällaisia kokonaisia tänne sekaan. Varmaan ne on noita raakoja, mitkä ei oikein meinannut murskautua. En nyt sit ruvennut enempää toista kertaa murskailemaan niitä. Nyt menee kaikki vaan tänne sekaan. Siellä lepää. Aika löysää tuli Kai mulla ihan oikein noin jarvot tuolla. Jotenkin yleensä tässä vaiheessa tätä pitäisi niinku aika voimalla. Tää on kyllä aika nyt niinku lödöä. Tuuks nyt tästä jotain sitä? Hemmetti. Joo, mä jäin miettimään, että laitoinkohan mä sen muistinko mä taarata sen vaan silloin, kun mä koska tää on nyt vähän hämmentävän näköistä kamaa tää. Tää on niinku tällaista. Mun mielestä tää on liian löysä. Ei tää oo 2,8. Ei tää oo 2,8. Ei millään. Tää on ihan liian niinku. Tää on vasta niinku menossa siihen. Mitä ihmettä. No, mietitään. Päädyin nyt siihen, että mä murskaan tosta vielä kilon noita maltaita ja laitan ne tonne mäskin sekaan. Ja sit jos siitä tulee nyt liian vahvaa, niin sitten mä otan vaan osan pois ennen keittoa. Ei tää nyt niin justiin saa. Kotimaisia maltaita kuitenkin kaikki. Tällä mennään. Vaan nyt tulisi tarpeeksi vahvaa kuitenkin. Vitosta pitäisi hakea. Mä katsoin, että jos olisi unohtunut 800 grammaa laittaa, niin siitä tulisi vain 4,1, mikä on sit jo liian luiruu kyllä. Eli mä luulen, että mulla on ollut ämpärissä ne itse mallastetut maltaat ja sitten mä oon unohtanut taarata, kun mä oon ruvennut punnitsen pehkolaa varmaan. Olettais. No, katsotaan mitä käy. Tällä mennään kuitenkin. No niin, ja sitten aina ihan niin kuin ennenkin huomaan tossa, että pitäisi rupea ulos mäskäämään, että huuhteluvedet unohtu
Eli tässä lasketaan nyt sit vedet, laitetaan lämpimään ja mäsketään sit vaikka hetki kauemmin taas vaihteeksi. Siellä on. Sit odotellaan taas hetki. No niin, sitten aloitetaan huuhteluhommat. Eli tuolta pumppua päälle ja sitten aletaan. Tuossa oli mä otin tästä Breeze Parke painot, niin se oli 1.064 ja Freeboil Gravity pitäisi olla 1.44. Eli 20 pykälää saa laskea. Tässä on vaan huuhteluvettä nyt 10 litraa, eli mä oletan kyllä, että mä huuhtelen nyt vaan nämä kaikki. Ja luulisin, että se menee aika hyvin asettuu. Saattaa olla vähän vahvaa kyllä, mutta tää kyllä nyt vetää niin hyvin tää mäski tässä, että voi olla, että tästä ei niin paljon nyt sit tuu, kun mä en saa tähän sellaista painetta tähän veden painetta tuohon päälle, että se menisi tasaisesti ton mallaspatjan läpi, vaan se todennäköisesti tulee kanavoitumaan tuolla jonkin verran. Mut katsotaan, mä huuhtelen tässä ja otetaan sitten uudet painot ennen keittoa. No niin, huuhtelut on huuhdeltu, kamat on valutettu tänne ja keitto on alkamaisillaan. Kohta haetaan tuolta suntit, heitetään 50 grammaa sunttia tähän keiton alkuun. Tätä tuli nyt lopulta 32 litraa ja tossa oli 29 litraa, että voi olla, että mä valuttelen tästä vielä, kun mä saan painot otettua, niin valuttelen ton 3 litraa veke, niin pysytään reseptissä sitten humalienkin kannalta samassa suhteessa. Nyt sit vaan odotellaan, että alkaa kiehumaan. Mä otan painot tosta nyt, niin katsotaan mitäs ne on sitten. Pikku tujaus tosta. Tonne noin ja sit ottaa kaljakiikarit. The Geigers. Pistetään se tuohon. Sitten nopeus. Pelte kiinni ja sit kurkistellaan. Pannaan tähän mulla on sunttia. Tää on ostettu joskus pari vuotta sitten. Sen verran on ollut pakkasessa nyt sit, mut sillä mennään. Suoraan Arctic Hop Yardilta ostettu. Ja 50 grammaa oli tätä nyt tähän keiton alkuun. Loput jätetään sit kuivahumalointiin. Aika hyvä. Aika hyvä. Joo. Pikkusen takaisin. Noin. Se on tarkka. Se on 50. Sitten heitetään nää tonne sekaan. Sekaan Goddilaan. Eikö se oo siinä? 50 grammaa joo. Jes. Sinne mään. Ja sitten vaan oikeastaan odotellaan. Seuraava lisäys on siinä 10 minsan kohdalla Protaflogit ja sit laitetaan noin. Tässä on tää tämmönen. Mä pakastin nää ihan vaan tälleen tuoreena. Ei mitään kuivausjuttuja en jaksanut rupea tekemään, mutta on ennenkin tehnyt ja pitäisi tulla ihan ok. Traide. Pistetään tollasta vajiisti hiivaravinnetta. Nyt 2,5 grammaa. Valmiiksi tuohon. Noin. Ja sitten otetaan tästä vielä Protaflogia. 1/4 tablettia suunnilleen. Noin, pannaan toi tuohon odottaa. Ja pannaan sitten 10 minuutin keiton kohdalla niin kattilaan ja toinen antaa vähän paukkuja ja toinen antaa sitten kirkkautta.
No niin. Sitten meillä on tässä Suomen hiivan leivin hiivaa, mikä ihan tuoretta mä otin hyllyn takaa. Kävin just tänään hakemassa. Ja tässä on vähän laktoa seassa, mikä on tiedossa kyllä, niin nyt plus sitten tässä pinnassa yleensä saattaa vähän niin kuin kasvaa jotain. Niin mä leikkaan tästä sillain, että tästä jää semmonen 8/8 karkeasti jäljelle. Tosta poikki, menee roskiin. Tosta poikki, toi menee roskiin. Toi poikki. Toi poikki. Pinnat pois vaan. Näin mä oon yleensä tehnyt kaiken varauksen. En tiedä onko siinä väliä, mutta... Siinä. Sitten toi vielä ihan piruuttaan punnita. Paljon tossa on. Siinä on 13 grammaa, eli se voi vielä puolittaa. Eikö täällä ole 50 gramman pussi? Joo, puolittaa voi vielä, hyvä. Eli tommonen karkeasti teelusikallinen, niin kuin jossain Karlon blogissakin oli mainittu. Tää sit vaan pilkotaan ihan pieneksi tässä vaiheessa. Tuossa alkaa olla kaikki sakkapainumat tonne pohjalle, niin se on sitten hyvä. Mä en sen enempää aio tätä mitenkään liottaa tonne joukkoon. Pilkon tän vaan palasiksi. Eiköhän se tästä liukene sinne. Noin. Eli ton näköistä. Sitten nää mennään laittaa tänne säiliöön. Tänne näin ja kantta auki ja vaan tiputetaan joukkoon. Ui vittu! Kiva. Voi vittu. Eeppinen. No, se on nyt siinä. Katsotaan mitä käy. Hemmetti. No, ehkä se ei pahasti. Oho vaahdon päälle se vaan tuli. Toivotaan, että Krauseni lähtee niin nopeasti, että kaikki pöpöt nousee ylös sieltä. Voi vittu. No niin, ei mitään. Hyvä. Sitten pannaan se vaan kylmään. Ei. Mä annan se olla tässä siihen asti, että se alkaa käymään. Ja pannaan tuohon vaan kansi päälle ja liitetään se tohon mun... Mikä tuossa on toi? Mikä paineen vapautusventtiili olikaan nyt se toi? No, se kuitenkin. Niin. Tää. Vittu mikä moka. Ei hengä. No, ehkä se siitä. Sitten odotellaan. 1 month later. Olut on kultaisen läpikuultava valkoisella vaahdolla, joka säilyy hetken kaatamisen jälkeen. Tuoksussa on taustalla maltainen makeus sekä jalohumalat, jotka kuitenkin jää hieman fenoleiden jalkoihin. Lisäksi tuoksussa on hento banaaniaromi. Maistaessa tulee ensin läpi maltainen makeus, jota seuraa yrttinen humalointi. Päällimmäisenä kuitenkin jää maistelukokemuksesta mieleen hiivan tuottamat fenolit. Olut on rungoltaan medium light. Katkerot on saatu aika yllättävänkin passeliksi jopa suomalaisella humalalla. Hapoton okilevel, joskin osa tölkeistä oli päästänyt pyytämättä hieman paineita ulos. Kaikkinensa on kyllä ihan ylpeä tästä tuotteesta, kyllä te ihan mielellään juo. Kiitti kun katsoit videon, kippistä vaan kaikille.